Toi banaani-siipikastike-kombo on ihan hirveä. Testataan järjettömimpiä leipäyhdistelmiä ruislimpulle. Tälle päivälle mulle tuli tällainen yhdistelmä mieleen, kun pohjalle mussataan banaani, sit siihen päälle vähän tulisuutta lisäämään jalapeenoja, sit jotta tulisuutta ei olisi liian vähän, niin vähän siipikastiketta, sitten cheddarjuustoa ja lopuksi kirsikkana kakun päällä kermavaahtoa. Eiköhän aloiteta mussaamalla banaani. Levitetään tää sitten tähän päälle. Heitetään tuohon päälle vähän näitä jalapeenoja. Sitten vähän extra boostia ja valkosipulin makua siipikastikkeesta. Ai että. Sitten juustoa. Sitten kaiken kruunaa Firm & Tasty kermavaahto. Ai että. Odotukset ovat hyvin ristiriitaiset, sillä sinänsähän tässä ei ole mitään pahaa, mutta mä en tiedä, miten noi ainesosat toimii yhdessä. Noniin, eiköhän maisteta tätä 5 tähden illallista. Joo, no se ei ole niin paha kuin mä kuvittelin, mutta ei se kyllä hyvääkään ollut. Mut jotta mä voin kunnolla arvostella tämän tuotteen, niin otetaan kuule vielä toinen haukku. Toi banaani-siipikastike-kombo on ihan hirveä. Annetaan tälle järjettömyysarvosana, eli mitä korkeampi arvosana, sitä järjettömämpi leipä. Mä luulen, että on olemassa paljon järjettömämpiäkin tuotteita, mutta eihän tässäkään ole mitään järkeä. Joten mä sanoisin, että tää on semmonen solidi 3/5. Laita kommentteihin, mitä testataan ruislevän päällä seuraavaksi.